Käyttöjärjestelmiä on Windowsia ja Linuxia, mutta me perehdytään Windowsiin. Ja samalla katsotaan myös, mitä on pelioptimointi. Ensi töikseen tökätään toi Windows USB-tikku tuohon koneeseen kiinni, jonka jälkeen käynnistetään kone. Kone menee automaattisesti siihen asennusohjelmaan, tekee pienen alustuksen siinä, jonka jälkeen se kysyy sitten siinä ensimmäiseksi kielen. Sitten kysytään tuo Windowsin avain, jonka jälkeen sitten se lähtee se asennus siitä hiljalleen kopioimaan tiedostoja eteenpäin. Ja näiden jälkeen tulee sitten kysymykset, kuten tietokoneen nimi ja muut tämmöiset pienemmät asetukset, missä sitten voi säätää joko mennä pikatoiminnolla eteenpäin tai säätää sitten tarkemmin, jos tietää mitä tekee. Ja sitten siinä pienen ruksuttelun jälkeen se ilmoittelee siellä hei ja tervetuloa, ja siinä sitten ruvetaankin pikkuhiljaa olemaan jo Windowsin puolella. Siinä kohtaa kun Windows on asentunut, niin siellä suurimmaksi osaksi on kaikki Windows hoitanut ajurit kaikille mahdollisille päivityksille. Se todennäköisesti siinä tulee tekemään jonkin verran, eli se saattaa aluksi pikkasen tahmata, kun se lataa sinne kaikki mahdolliset uusimmat ajurit, mutta tämän jälkeen se on ihan käyttökuntoinen käyttöjärjestelmä. Miten tietokone sitten optimoidaan pelaamista varten? Varmaan se suurin asia, miten kone saadaan optimoitua pelaamista varten, on hakea viimeisimmät ajurit näytönohjaimeen, jolloin se sitten osaa parhaiten käyttää niin kuin näytönohjaimen resursseja sitten uusimpien pelien kanssa. Ja ajurithan löytyy tietenkin sitten valmistajien omilta sivuilta, johon pääsee sitten, kun tietää vaan näytönohjaimen merkin ja mallin, joka sitten useimmiten on joko Nvidia tai AMDtä, eli Nvidia GeForce tai AMD Radeon. Eli pitää muistaa hakea tietenkin oikein näytönohjaimen ajurit. Siellä on muutama valikko sitten, mistä valitsee sen oman mallinsa ja käy sitten lataamassa. Yleensä Googlella pääsee parhaiten, kun pistää vaan joko Radeon drivers tai Radeon ajurit tai vastaava sitten GeForce drivers tai GeForce ajurit.